Hei, tänään tutustutaan täyttökahvan käyttämiseen Excelissä. Eli sillä nopeutetaan toimintaa Excelin parissa ja tietojen kopioimista ja sarjojen täyttämistä. Eli kun valitaan joku kenttä, eli meillä olisi tässä nyt tarkoitus tehdä joku taulukko, jossa on kuukausia, vuosia ja sitten jotain dataa. Ja nyt tietysti nämä kuukaudet, vuodet ovat sellaista peruskauraa, jotka voidaan täyttökahvalla täyttää. Laitetaanpas tämä vaikka tummennetuksi ja laitetaan siihen right border. Ja nyt mä haluaisin näitä kuukausia tänne joulukuulle saakka alaspäin. Ja kuukaudet nyt esimerkiksi on sellainen asia, joka täyttökahvasta löytyy. Eli täyttökahva on tässä valitun solun oikeassa alareunassa tommonen 4. Ja siitä tartutaan kiinni hiirellä. Hiiren osoitinhan näin normaalisti on tämmönen paksu risti, ja sitten jos sen vie tähän reunuksen päälle tai valitun solun reunaan, niin se muuttuu tällaiseksi nelipäiseksi tai 4 suuntaan osoittavaksi nuoleksi, ja se tarkoittaa sitä, että silloin sitä voitaisiin liikuttaa. Eli jos mä nyt tartun vasemmalla hiirennäppäimellä kiinni ja vedän päästän irti, niin mä liikutin tuota kyseistä solua. No, jos tämmöistä vahingossa sattuu väärästä kohtaa kiinni ottamaan ja liikuttamaan, niin sen voi tietysti perua Ctrl-Z:llä tai sitten täältä Undo-napilla. Mutta sitten jos mä laitan hiiren osoittimen tähän täyttökahvan päälle, niin osoitin muuttuu tällaiseksi pienemmäksi ristiksi. Ja siitä voidaan sitten tarttua kiinni oikealla tai vasemmalla hiirennäppäimellä. No mä teen nyt vasemmalla hiirennäppäimellä tämän täytön. Ja silloin se tekee oletustoiminnon siihen kohtaan. Eli näin me saatiin nopeasti nämä loput kuukaudet täytettyä tuohon. No sitten, ja huomaatte, että se täytti myös sen muotoilun, eli laittoi vasempaan reunaan nyt tuon viivan ja boldasi tuon tekstin. No, tehdään tällekin. Tai tehdään näin, että boldataan ja laitetaan tällekin alareuna. Näin. Ja sitten jos mä lähtisin tätä vetämään tänne sivulle päin, niin se ei nyt tässä tapauksessa tietäisi suoraan, tai se olettaisi, että mä haluan kopioida tuon, jolloin mä sain tätä 2010 tähän itselleni. No, Ctrl-Z:llä peruutan ja tutustutaan siihen oikean hiirennäppäimeen. Eli jos mä lähden oikealla liikkeelle, 11, 12, 13, 14, 15, joo, niin nyt mä oikealla olen täyttökahvasta vetänyt tähän saakka tätä valintaa ja päästän irti, niin oikeasta hiirennäppäimestä, niin nyt täältä tuli valikko, että mitä mä haluan tehdä. Ja oletus oli tämä, että se solu olisi kopioitu. Mutta sitten täällä on myös tämmöinen täytä sarja, täytä vain muotoilu tai täytä ilman muotoilua. Eli jos mä haluaisin tämän täytä ilman muotoilua, niin sitten se ei kopioisi tuota boldausta ja alleviivausta. Mutta mä otan nyt tämän täytä sarja, jolloin se tekee tähän nyt jonkun oletussarjan, minkä se olettaa, ja nyt oletussarjana se kasvattaa yhdellä lukemaa. Eli saadaan vuodet tästä aikaiseksi. No sitten jos mennään katsomaan täältä vähän monimutkaisempaa, eli tämmönen aleprosentti juttu, niin laitetaan tänne meille prosentit ja mä laitan ne desimaalilukuna tähän. Eli 0,1. No nyt siellä on ennestään, mulla on prosenttimerkki. Okei. Mutta mä näytän täällä, eli
jos mä olisin laittanut 0,1 näin, niin sielläkin on muotoilu. Otetaan tonne esimerkki, eli 0,1 näin. Ja niin tämä olisi tarkoittanut prosentteina, jos laitetaan prosenttimuotoilu päälle, niin 10%. Okei. Mulla oli tässä jo 10 prosenttimuotoilu päällä. Laitetaan nyt sitten 10% alennus. Ja nyt jos meillä olisi täällä niin ne prosentit 5 prosenttiyksikön välein ne alennukset, niin jos mä suoraan lähtisin täyttämään sarjaa, niin siinä olisi 11, 12 näin edelleen, joten tehdään tähän, laitetaankin 15%. Eli nyt kasvatetaan 5 välein. Ja nyt kun mä täytän tätä, tänne laitetaan vaikka 50% asti, niin sain sitten 5% välein tämmönen alennusprosentti. Sitten alkuperäinen hinta. Täällä meillä olisi tässä nyt liikkeessä 495, 995, 1495. Tällä tavalla näitä hintoja, joten mä oon taas tehnyt tähän 2 hintaa, että kone tai Excel ymmärtää, miten se sarja jatkuu tai millaisella välillä. Ja sitten muotoilu tuolta valuuttamuotoilu päälle ja jatkan tätä nyt sitten vaikka tuohon asti. Noin. Eli sain siihen alkuperäisiä hintoja. Sitten täällä on laskettu alennusprosentti perustuen alkuperäiseen hintaan ja alennusprosenttiin. Tätä kaavaa ei nyt vielä tarvitse opiskella, siihen palataan myöhemmin. Mutta joka tapauksessa nyt meillä on kaava, joka halutaan kopioida tähän koko alennustaulukon alueelle. Laitan tämänkin valuuttamuotoilun päälle ja sitten lähden täyttämään. Nyt mä en pääse tänne suoraan täyttämään koko aluetta, vaan mun täytyy joko alaspäin tai sivulle päin. Eli täyttökahva toimii vaan vertikaalisesti tai horisontaalisesti. Okei. Eli vedän tänne sivulle esimerkiksi nytten. Noin, saatiin tälle 495 alkuperäiselle hinnalle eri alennusprosenteilla sitten hinta. Ja nyt kun mulla on valittuna tämä koko rivi ja täyttökahva on edelleen olemassa, niin mä voin tarttua siitä kiinni ja vetää tänne alaspäin, niin saan alennetut hinnat näille tuotteille. No nyt nämä voisi tietysti vaikka kanssa poldata, että vähän erottuvat sitten tuosta alennushinnoista nuo otsikot. Alright, eli näillä tästä jatketaan.